Very good evening from Finland, dearest group, dearest sisters and brothers. Oikein hyvää iltaa kaikille, rakkaat sisaret ja veljet. And welcome again tonight's meditation. Jälleen kerran tervetuloa tämän iltaiseen mietiskelyyn. Or it might be day for someone's, but for us here in Finland it is totally dark outside. Toisille vielä saattaa olla päivä, mutta meille täällä Suomessa niin meillä on yö. Today in 1 hour Michael is going to lead us into the pre-full moon meditation. So we try to be ready before that in good time before that you can prepare also for that. It is going to be webinar and it's only in English. Ja tunnin päästä Michael vetää webinaarin, joka on täydenkuuta valmistava mietiskely. Ja sen tähden pyrimme olemaan hyvissä ajoin valmiita. So we will now enter into this our work. I just remind that our approach, this sacred approach to full moon, we have today this meditation which is consisting also the sacred approach to full moon, and then also we meditate one of the Mary's names. Muistutan, että tämä mietiskely on yksi niistä pyhästä lähestymisestä täyttä kuuta kohti, ja sitten toisaalta myös mietiskelemme Marian yhtä nimeä. We are suggesting you to have a notebook for these approaches. We should be looking that this sacred approach to full moon is like a 12-petaled lotus heart chakra, because we have the full moons and then there is the blue moon always somewhere during the year, so we have actually 13 full moons, not 12. Tuo 12-kertainen täysikuu, mutta sitten meillä on myös niin sanottu sininen kuu, joka on 13 kuu jossakin merkissä, mutta 12 merkkiä käymme läpi. But 12 signs we are going through, so we are suggesting that you would have a notebook and you would be writing down your impressions during the full moons, because we should become to be aware of the year, how we are approaching to the divinity. Meidän tulisi tulla tietoiseksi, kuinka lähestymme jumalallisuutta. Ja sen tähden suosittelemmekin, että pitäisimme muistikirjaa näistä täysistä kuista ja kirjoittaisimme vaikutteet ylös. So now again we will just align with the Sirius in that sense that we are talking about the names, even though it is not common here in the West. But when we think about identification and when we think about the real self, the highest, the higher and the highest, now in this sense I mean the highest, the monad, who is really the real self. Kun mietiskelemme tai virittäydymme Siriukseen, Sirius ilmentää meille aina nimiä ja identifikaatiota korkeamman tai korkeimman itsen kanssa, ja tässä yhteydessä mainitsen korkeinta itseä, tai tarkoitan korkeimmasta itsestä meidän monadiamme, jumalkipinäämme. So we will align with Sirius. Virittäydymme Siriukseen. And we might think about this, that when we have these sacred approaches to the full moon and thus towards hierarchy, also hierarchy has the sacred approach to Shamballa and Shamballa sacred approach to Sirius. Voimme ajatella, että kun meillä on tämä pyhä lähestyminen kohti täyttä kuuta, hierarkialla on kohti Shamballaa ja Shamballa kohti Siriusta.
Always there is something higher above. Ja aina on olemassa jotain korkeampaa yläpuolella. Keep your alignment very clear, even though this is very high source and even though only in the third initiation Sirius becomes some kind of factor in the life of the disciple. Virittäydymme tuohon korkeampaan lähteeseen ja vaikka kolmannessa vihkimyksessä siitä tulee oppilalle todellisuutta. But we can already rehearse our conscious alignment with, or consciously aligning, turning towards, even though we would not consciously register these high energies. Me ainakin tietoisesti voimme virittäytyä, vaikka emme tietoisesti rekisteröisikään näitä korkeita energioita. See in the night sky Orion and find the star of initiation, Sirius. Näe yötaivaalla Orion ja löydä Sirius. Tuo kirkas tähti, vihkimyksen tähti. We will align the coming full moon energies. Virittäydymme tuleviin täydenkuun energioihin. Align with the group, with your sisters and brothers of the Blue Rose. Virittäydy myös ryhmään, sinisen ruusun sisariin ja veljiin. Align now with your blue rose triangle, and this is of course only for the sisters, thus brothers are not put into triangular form, or maybe there are few triangles. Ja tämä tietysti koskettaa sisaria. Virittäydymme sinisen ruusun kolmioon. With love and will to protect, rakkaudessa
ja tahdossa suojella. We align now with the sacred fivefold pattern of Venus in the skies. Virittäydymme nyt Venuksen pyhään 5 sakaraiseen polkuun taivaissa. This is the dance that Venus is doing, and it is counted how the planet Earth and Venus are conjuncting together. Ja tuo tapahtuu konjunktioiden maan ja Venuksen kanssa. And this dance is completed in 8 years. Ja tuo tanssi tulee täydellistyy 8 vuodessa. It is creating this rose, 5-petaled rose. Se saa aikaan 5 terälehtisen ruusun. And that's why we have the rose as our symbol, and we can visualize this 5-petaled indigo rose. Ja voimme visualisoida 5 terälehtisen indikon ruusun. Visualize now the sacred pentagram with the blue rose in the center. Visualisoi nyt pyhä pentagrammi, jonka keskellä on indikon sininen ruusu. In the sacred approach to full moon, we should contemplate, reflect the past month. Tuossa pyhässä lähestymisessä kohti täyttökuuta meidän tulisi mietiskellä, ajatella edellistä kuukautta. So you could write a synopsis. What did you learn during the past month? Voit kirjoittaa ylös pienen synapsin. Mitä opit edellisessä kuukaudessa? What was the main idea of your
learning, mikä oli ehkä perusidea tuossa opetuksessa. What was your challenge? Mikä oli sinun haasteesi? We have now the Virgo full moon. Tomorrow, huomenna on neitsyen täysikuu. Hercules, the soul in incarnation, is not passing the test of Virgo. Herkules, joka on inkarnaatiossa oleva sielu, ei mene läpi neitsyen haastetta. Tomorrow we will contemplate upon that. Even though the Virgo is the earth sign, the test is not easy then. Vaikka neitsyt on maanmerkki, testi ei kuitenkaan ole helppo. What did you learn during the past month? Mitä opit viimeisessä kuukaudessa? Every month has their particular energies. Jokainen kuukausi, sillä on omat määrätynlaiset energiansa. But all of them, the soul is using, trying to reach its personality. Mutta jokaista kuukautta sielu käyttää hyväkseen ja pyrkii saavuttamaan persoonansa. Every month has their particular methods. Jokaisella kuukaudella on omat metodinsa. Consciously turn towards the hierarchy. Tietoisesti käänny kohti hierarkiaa. And as Mary was the great disciple for us, kuten Maria, joka oli esimerkillinen oppilas meille, we will now again look one of the symbols of Mary.
Me taas kerran katsomme Marian symboleja. We will look now the angels, of course. Yesterday we had the Queen of Angels. Eilen meillä oli nimi enkelten kuningatar. That's why we have those angels. They are always around Mary. Nämä enkelit ovat aina Marian ympärillä. But look what they are holding. Mutta katsokaa mitä he pitävät. Now I'm talking about the flower. Nyt puhumme kukasta. They are holding the branch of lily. Ne pitävät liljaa. Very often you have the 3 open flowers in the lily branch, and then some buds which are closed. Very often they are 4. They make all together 7 flowers, but the 3 open and 4 in the buds. Hyvin usein tuossa liljan oksassa on 7 kukkaa yhteensä, 3 auki ja 4 kiinni. And the lily is the flower of Archangel Gabriel. It is indicating his presence. Ja tuo kukka kuuluu arkienkeli Gabrielille ja hän ilmoittaa hänen läsnäolostaan. So when we have these the white lilies, it is always referring to Annunciation Day, when Mary is promising herself into the work totally and completely, accepting the will of God. Ja tuo Maria, nuo kukat aina viittaavat tuohon ilmestyspäivään, jossa Maria lupautuu täydellisesti työlle ja Jumalan tahdolle. So we can also imagine the white lilies around us, and whenever we see it or contemplate, visualize it, let us remember what it means. It means the complete surrender to the work. Ja muistakaamme aina, että se kuvaa täydellistä antautumista työlle. And now we will go deeper into our Mary meditation, ja nyt menemme yhä syvemmälle Maria mietiskelyssämme. And we consciously build the chalice, the inner chalice, ja tietoisesti rakennamme sisäistä maljaa. Every time when we sound our sacred names, we build these qualities that our names are representing into the inner chalice upon the mental plane. Joka kerta kun lausumme oman nimemme, rakennamme näitä laatuja mentaalitasolla tuohon näkymättömään maljaan, so that it will consist the Christ consciousness, niin että se voisi pitää sisällään Kristustietoisuutta. We have in this beautiful water chalice inside the symbol of the blue rose, which indicates the presence of the Christ and his consciousness. Ja tässä kauniissa vesimaljassa me näemme sinisen ruusun, joka symboloi Kristuksen läsnäoloa ja hänen tietoisuuttaan. And now during the month of Virgo,
we have the test of love. Neitsyön kuukaudessa meillä on rakkauden testi. In the labors of Hercules, Hercules is not understanding yet the love, and also the test is related to Deva Kingdom. Herkuleksen teossa Herkules ei vielä ymmärrä rakkautta, ja myöskin testi liittyy Deva evoluutioon. The Devas, they are responding to love, ja enkelit, Devat, vastaavat rakkauteen. Let us pour into the chalice love, loving cooperation. Virtauttakaamme rakkautta ja rakkaudellista yhteistyötä between the human and Deva Kingdom. Ihmiskunnan ja enkelievoluution välillä. And in this sense, the symbol of Virgin Soul is also indicating us this relationship between the human and Deva Kingdom. Tuo Virgin Soul eräällä tavalla myös ilmentää ihmiskunnan ja ihmisevoluution ja Deva-evoluution yhteyttä. It happens via the throat, and in one sense the center of a Deva Kingdom is the sacral center, which has to be uplifted to the throat, and thus we have these 16 spokes. Deva evoluution luomakunnan keskus on sakraalikeskus, ja sakraalienergia täytyy kohottaa kurkkuun, joka on taas ihmiskunnan tehtävä. And the throat center is the center of humanity. Let us align with the heart of the sun ja virittäytykäämme auringon sydämeen. Today we have a very important name of Mary. Nyt meillä on erittäin tärkeä nimi Marialle. Lady of Good Counsel, hyvien neuvojen valtiatar. Let us contemplate this name. Pohdiskelkaamme nyt tätä nimeä. And because we are the eve of the full moon. Ja koska olemme täydenkuun aatossa, you may have something that you need good counsel.
Sinulla kenties on jotakin, jonka tarvitset sisäistä neuvoa. You can offer your question. Voit antaa kysymyksesi. And wait the answer from Mary. Ja voit odottaa vastausta Marialta. The name for this month is very fitting, Pushti, which means healthy. Ja nyt tämän kuukauden nimi on Pushti, mikä käy todella ihmeellisen hienosti tähän neitsyön energioihin. Thus Virgo is one of the healers, great healers. Neitsyt on yksi suurista parantajista. And also the one which is nurturing the sacred flame, hän joka voimistaa
ravitsee pyhää tulta. Let us just for a while meditate the name Pushti, the Lakshmi name Pushti. And we can think about, thus this is one of the 108 names of Lakshmi. So from the planet Venus is pouring out into our system the energies of Pushti, the health. Voimme ajatella kuinka Venukselta, koska tämän nimi on yksi 108 Lakshmin nimestä, eli Venuksen nimestä, että Venukselta virtaa nuo parantavat energiat. And on the background we have the mantra of Mahamrityunjaya, the health mantra, what I was sending you in one of these letters. Ja takana on tuo Mahamrityunjaya mantra, terveysmantra, jonka lähetin teille yhdessä kirjeessä vastikään. And I'm letting now this piece of music be in background. Nyt annan tuon musiikin olla taustalla. Thus the pre-full moon meditation is starting very soon, koska tuon täyttökuuta valmistava mietiskely alkaa hyvin pian. So let us now sound the great invocation. Lausukaamme nyt suuri invokaatio, and this time we have this Pushti mantra behind us. Ja nyt meillä on silti takana tuo terveysmantra. From the point of light within the mind of God, let light stream forth into the minds of men. Let light descend on earth. Valon lähteestä Jumalan mielessä virratkoon valo ihmisten mieliin, laskeutukoon valo päälle maan. From the point of love within the heart of God, let love stream forth into the hearts of men. May Christ return to earth. Rakkauden lähteestä Jumalan sydämessä virratkoon rakkaus ihmisten sydämiin, palatkoon Kristus päälle maan. From the center, where the will of God is known, let purpose guide the little wills of men, the purpose which the masters know and serve. Keskuksesta, jossa Jumalan tahto tunnetaan, ohjatkoon tarkoitus ihmisten pieniä tahtoja, se tarkoitus, jonka mestarit tuntevat ja jota he palvelevat. From the center, which we call the race of men, let the plan of love and light work out, and may it seal the door where evil dwells. Keskuksesta, jota me kutsumme ihmisroduksi, rakkauden ja valon suunnitelma toteutukoon, ja se sinetöiköön oven, jonka takana paha asuu.
Let light and love and power restore the plan on earth. Valo, rakkaus ja voima palauttakoon suunnitelman päälle maan. And let us bless now the group. Ja siunatkaamme nyt ryhmä. I bless you, my beloved sisters, the mothers of the Christ. Siunaan teidät kallisarvoiset sisareni, Kristuksen äidit. I bless you, my beloved brothers, the protectors of the Christ. Siunaan teidät kallisarvoiset veljeni, Kristuksen suojelijat. And thank you again, dearest sisters and brothers. Kiitämme jälleen sisaret ja veljet. Tomorrow we will have the full moon ja huomenna on sitten täysikuu. So look your emails and the invitation and the times. Katsokaa emailianne ajoista ja linkeistä. And there we will have also the links for you. So tomorrow in the evening we again have the name of Mary at the same time 7 p.m. GMT. Ja sitten kuitenkin illalla meillä on Marian nimistä kello 22 Suomen aikaa. So namaste, and now we will have the piece of music where you can then sound 108 times your name. Ja voitte lausua tulevan musiikin aikana 108 kertaa oman nimenne.